on väistämätön tosiasia. Onhan se. Se tulee väistämättä vastaan jo aamulla, kun sä meet pieruisesta makuuhuoneesta pihalle. Mitä te tarkoitatte tällä? No ilmastonmuutosta. Me haluaisimme keskustella hieman tästä maailmanlaajuisesta ilmastonmuutoksesta, joka ilmeisimmin on käynnissä ja voimallisesti, vai oletteko eri mieltä? Ei, kun se on sama asia, josta jo puhuin, että kyllähän maailmassa siis pieruja pääsee ihmisillä miljardeja tunnissa. Väitättekö te, että ihmisten pierut nimenomaan heikentävät meidän hengitysilmaa ja aiheuttavat ilmastonmuutosta? Ja kiihdyttävät kasvihuoneilmiötä? Totta. Se on ihan totta, nimittäin pieruhan kiihdyttää kasvihuoneilmiötä niin, että muun muassa orkkidea kasvaa paremmin pieruhajossa. Teno Lepakko, tuohan on naurettava väite. No naurakaa. Ei paljon naurata. Ei siinä tapauksessa siirryn kaskuihin, jos ei naurata. Ja täällä muun muassa herra Kulpepperi on kirjoittanut 1600-luvulla jo kaskun, jossa ihmemies meni nakkikopille, tilasi nakin ja jätti maksamatta. Jolloin myyjä sanoi, tehän ihmemies olette. Tämä ei liity Teno Lepakko millään tavalla tähän ohjelman aiheeseen. Ja haluaisimme vielä mennä yhteen ehkä kaikkein polttavimpaan aiheeseen, eli siihen, mitä mieltä te olette vaihtoehtoisista energiamuodoista? Polttolasi tai kaasusytkäri ovat polttavimpia aiheita tällä hetkellä. Pikkupojat polttolaseilla tekevät useimmiten hallaa polttamalla kärpäsin raatoja tai... Onko tällä vaikutusta globaalisti ilmastoon? On, koska globalisaatio astuu kuvioihin siinä vaiheessa, kun tämä maailma moninkertaistuu. Maailma moninkertaistuu? Niin, ja pikkupoikien suhteellinen määrä maapallolla verrattuna pikkutyttöjen määrään on ronskimpi. Eikö tilanne ole juuri päinvastoin, että tyttöjä syntyy enemmän kuin poikia? Totta kai ne on päinvastaisia sukupuolia, tytöt ja pojat. Ehkä ei nykyään enää niin siinä määrin, mitä alun perin Jumala on tarkoittanut. Onko Jumalalla? Todellakin, te uskotte siis Jumalaa? No, totta kai mä uskon, koska mulla on puhelinnumerokin. Jaha, te väitätte, että teillä on Jumalan puhelinnumero? On. Mitä liittymää Jumala käyttää? No, sitä ei kannata tässä Yleisradio-ohjelmassa sanoa, se menisi mainoksen puolelle, mutta voin sanoa, että näppäin tekstiviestin hänelle. Tämä oli vain testi, minä nimittäin uskon, että teillä ei ole Jumalan puhelinnumero. Kyllä, muuten on. Voisitteko kertoa meille jonkin viestin, minkä Jumala on teille lähettänyt? Joo, otin aamulla printin mailista, jonka hän laittoi www.jumala.com. Hyvä Tenho, kiitos viimeisestä rukouksesta, kyllä tulet saamaan. Ja mihinkähän tämä oli vastaus? Kysymykseen ja rukoukseen, jonka lähetin. Voisitteko kertoa se meille? En. Ne on henkilökohtaisia asioita. Selvä. Siirrytään aiheessa eteenpäin. Selvä on kuka on. Oletteko te sen? No, se pitäisi ehkä mitata lääkärin läsnä ollessa. En luottaisi niinkään teidän alkometreihin. Tässä lievästi tulee se vaikutelma kieltämättä, että... Olen muuten keksinyt sellaisen alkometrin, joka ei näytä mitään. Mitä sillä voi tehdä? Ja sillä voi muun muassa huijata poliisia. Jos poliisi satutte ratsia tilanteeseen tällä keinoin, että veivaatte ikkunan auki ja pääsitte vihentämään puhalluksen, niin siinä vaiheessa vaihdatte vaan poliisin käteen se oman vehkeen, jossa on viisari liimattu jököttämään nollaan. Mutta eihän se ole mahdollista. Miten se? Kyllähän poliisit huomaavat. Täytyy opetella. Ja te, Tenho Lepakko, siis kannustatte Suomen kansalaisia tässä suorassa lähetyksessä laittomuuksiin ja poliisin huijaamiseen. Ja periaatteessa kyllä, mutta käytännössä en. Mitä te tarkoitatte tällä? Tarkoitan sinne sitä, että jos virkavalta on ottanut omakseen oikeuden puhallutella ihmistä, niin siinä hän astuu kyllä jo biologisesti Jumalan varpaille. Ihminen hän puhaltelee ja hengittelee sisään arvioita miljardi kertaa päivässä. Maailmassa on edelleen 36 000 ydinasetta. Mitä te tähän sanotte? Ei pidä paikkaansa. Ei. Ja mulla on 7 kotona. 7. Niin, 37 000 kotona. Suurin osa näistä ydinaseista on koko ajan käyttövalmiudessa 24 tuntia vuorokaudessa. Te olette maailmanlaajuisen kansainvälisen ydinkomitean jäsen. Miksi tälle asialle ei tehdä yhtään mitään? Tietystikään siksi, että se luku pysyisi aina samana ja me olemme globaalisti tottuneet siihen lukuun maapallossa. Mutta sehän on jatkuva vaaratilanne koko maapallolla, eikö totta? No onhan se tietysti vaaratilanne, jos ajatellaan, että ne yhtä aikaa jytkähtäisivät. Nimenomaan. Ja mikä idea on pitää tämä luku samana?
Aina. Se, että kun ihminen tottuu, tämä on täysin hypnoottinen. Nämä muun muassa Oliver Hawking kanssa aikoinaan hypnotisoin ihmisiä kiertämällä maailmaa. Mutta missä on syy siihen, että näitä ydinaseita ei poisteta kokonaan? Nimittäin teillä muun muassa olisi siihen erittäin hyvä tilaisuus vaikuttaa, että nämä saataisiin kokonaan poistettua. Kyllä siitä on ollut puhetta, jotta ne vaihtaisi ritsoihin. Ritsoihin? Joo, tehtäisiin maailmaan 8000 miljardia eri ritsakumia, jota on Nokialta jo tilattu sellainen oikea aito ritsakumi, joka korvaisi volumessaan periaatteessa ja käyttöpoverissaan ihan täydellisesti ydinaseet. Keiden henkilöiden kanssa te olette tästä Ritsa-projektista puhuneet? No tästä on puhuttu Mato Valtosen kanssa muun muassa. Kuinka hän tähän liittyy? No, Onko hänellä minkäänlaista sanavaltaa? Hän kaveraa näiden suurien herrojen kanssa, jotka päättävät asioita. Esimerkiksi kenen? No sitä en voi paljastaa. Itseni voin kyllä paljastaa, jos haluatte. No ei kiitos. Jos te voitte vaan... Ehkä myöhemmässä lähetyksessä. Täytyy sanoa, Tenho Lepakko, että tänä iltana teistä ei ole kyllä saatu kauhean paljon irti. Ei minusta irtoakaan muuta kuin tiettyä eritettä, mutta jääkö nyt näin perheohjelman parissa mainitsematta nekin eri... Nimenomaan jääköön mainitsemasta. Juuri näin. Me jäämme tähän seisoskelemaan hieman neuvottomina. Ihan varmasti jäätte, Paljon. koska teidän kenkänne on liimattu lattiat, ette pääse sitä enää. Minä pääsen karkuun tästä ihan varmasti, jos minä vaan otan ja lähden. Keskustelu jatkuu Ympäristövartissa seuraavalla tuotantokaudella. Silloin vieraanamme todennäköisesti ei ole Tenho Lepakko. Kylläpäs on. En nimittäin aio lopettaa koskaan tämän ohjelman vierailua. Enkä päästä ketään muuta vierasta sisään. Minulla on ydinaseet sitäkin varten jo passissa. Että tiedoksi vaan. No mutta keskustelu jatkuu. No, ei Oikein hyvää illan jatkoa, hyvät katsojat.